Oikein hyvää morjesta. Tällä kertaa meillä on tämä Fatbikein nastarenkaiden uudelleen nastotus ajankohtaisena asiana. Eli mulla on täällä nämä mun vanhat renkaat, nämä Snowshoe XL:t, mitkä mulla oli viime talvena alla tuossa mun Tunturi E-Maxissa. Tässä on jonnin verran näitä nastoja ruvennut tästä irtoilemaan. Niin kuin täältä näkyy, että jotkut nastat on ihan täältä pulpahtamaisilla jo kokonaan irti. Eli otetaan nämä vanhat nastat täältä veke, mitkä on tälleen huonosti kiinni. Ja nastotetaan ne uudestaan. Sekä täällä on tämmösiäkin nastoja, mihin on mennyt jotain kiviä sun muita roskaa tonne sisään, niin nekin siitä puhdistetaan ja sitten nastotetaan uudestaan myös ne. Osa näistä nastoista on vielä ihan ok. Eli mä en rupea näitä kaikkia repimään täältä irti, koska ei ole ihan pakko. Niin ne sitten jää sinne seuraavaan kertaan. Ja seuraavaksi ruvetaan katsoa noita vehkeitä, mitä tarvitaan tähän hommaan. Ja sitten lähdetään tonne pihalle nyppimään näitä huonoja nastoja pois. Ja tuolla jyrsimellä vähän auotaan näitä umpeen menneitä reikiä. Ja sen jälkeen ruvetaan tökkimään uutta nastaa reikää. Nastotukseen tietenkin tarvitaan näitä nastoja. Mulla on MacCarbonilta hommattu näitä teräväkärkisiä nastoja, mitkä tuli vähän puoli vahingossa. Ja sitten näitä kuperakärkisiä nastoja, mitä ajattelin käyttää nyt tässä nastotuksessa. Nastojen lisäksi tarvitaan nastotustyökalu. Ja sitten saatetaan tarvita myös tämmöisiä pitkänokkaisia pihtejäkin myös. Ja tarvitaan toi itse Dremel-vehje ja siihen tämmönen Dremel 650 jyrsin terä. Ja sitten Loctitein 60 sek liimaa myös tarvitaan niiden nastojen liimaamiseen. Ja sehän on semmonen juttu, että toi jyrsiminen kannattaa tehdä tuolla ulkoilmassa. Ja myös käyttää näitä suojalaseja, että sitä mujua ei lennä ihan joka nurkkaa ja varsinkaan niihin silmiin. Että reikien jyrsinä kanssa kannattaa olla maltillinen, ettei ihan painata kauhealla voimalla sitä menemään. Sehän saattaa jyrsiä sen reijän tästä kumista myös läpi. Ja nyt nostetaan tässä vaiheessa oma käsi virheen merkiksi pystyyn. Eli tässä on mulla just käynyt niin, kuten näkyy. Mä oon tänne vetänyt sitten ihan perus polkupyörän paikkaa tänne sisäpuolelle. Ja kyllä se tuntuu, että se siellä ihan on pitänyt ton nastan oikeilla paikoillaan. Elikkä toi nasta tossa esimerkiksi on mennyt semmoiseen reikään, mikä on porattu ihan läpi asti. Ja olisiko noin kaksi viereistäkin tossa ollut samoin. Juu, noi on kans samoiten. Elikkä ihan hyvin ne on pysynyt siinä paikoillaan. Vaikka se on jyrsitty ihan läpi asti se reikä. Mutta mieluiten tietysti ei vedettäisi ihan läpi asti sitä reikää. No niin, vanhat nastat on saatu veke. Nyt otetaan vähän uusia täältä tilalle. Ja tää liima. Ja tää nastutustyökalu. Sitten ei muuta kuin tästä pien tippa liimaa tonne reijän pohjalle.
Tästä voi vaikka useamman liimottaa kerralla. Ja sitten rupeat työntämään näitä nastoja sinne perään tällä nastotustyökalulla. Sinne ne alkaa uppoamaan. Tämä olisi kaikkein paras, kun tämä olisi vanteella tämä kumi, niin sitä olisi. Se sisuskumi pistäisi vähän täältä vastaan, mutta nyt kun se on tällainen irtonaisena, niin täältä joutuu vähän kädellä itse pistää vastaan täältä kumin takaa. Tämä itse työkaluhan rupeaa jossain vaiheessa vähän liimottumaan. Niin sitä voi jollakin tärpätillä vaikka pyyhkästä, niin lähtee vähän noin ylimääräiset liimat siitä pois. Loppuun voidaan vielä mainita, että olen kuullut myös, että jotkut nastottaa Schwalben Jumbo Jimi kumeja myös. Niissä pitäisi olla myös aika isot noin nappulat, niin voi olla, että ne on ihan helppo nastottaa. Mutta itsellä on vain näistä Snowshoe XL:stä nyt tätä kokemusta. Eli silloin viime vuonna itse lisäsin tuohon noita muutamia nastoja, mitkä nyt oli vähän irronnut ja nyt lisättiin niitä lisää. Ja toivottavasti ne nyt pysyy siinä taas ensi talven ja ei muuta kuin ruvetaan ottelemaan sitä talven tuloa, että saadaan noin nastarenkaat laittaa alle. Ja kiitos kun kattelit videon. Mehän nähdään taas ensi kerralla ja muistakaahan tilata kanava. Se on moro!